Heippa kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä tämä meidän uusi talialuokki jo valmistuu. Ei tullut nyt video siitä, että kun hetupetu rakentaa sitä, mutta meillä on täällä vielä hevoset laittamatta tänne laitumelle kautta Tuomalta. Ja pari hevosta täällä kumminkin jo on ja on jo toi varasto on jo, molemmat varastot siis, estevarasto ja normivarasto ja sitten on myös toi pihattotalli ja laidun. Ja pesupaikka tietysti. Mutta joo, nyt me vähän sisustetaan tätä tallialuetta kumminkin. Varastot on jo sisustettu, mutta mä voin vaikka näyttää ne teille uudestaan. Estevarastossa ei ole mikään muuttunut, mutta varasto on muuttunut. Eli se ihan normaali varasto. Täällä on näköjään kaiken maailman kukkapenkitkin jo kaatunut. Elikäs nyt täällä vähän sisustus muuttunut ja paikkakin on vähän vaihtunut. Meille tuli tollanen uusi hylly tonne ja meillä on jo joulukuusikin hankittu. Täällä on heinää ja heinäpaaleja. Ja täällä on sitten takka ja tällainen nojatuoli ja nojatuolissa roikkuu tollanen hattu ja myös mitalli. En tiedä sanoinko jo, mutta tässä on myös toi tietokone ja tietokoneelta voi siis katsoa kaiken maailman valvontakameroita ja muutakin. Hevosten ruokavalioita ja sitten siinä on varaston avain. Tuolla hyllyllä on sitten hoitopakki ja ensiapupakkaus. Ja kuusi varakypärä edes omaa ei ole. Ja sitten tuollainen tuttipulla. Ja ihan hyllyn päällä on kaksi pyykkipoikaa, en tiedä miksi. Ja sitten mikä noi oli? Mut joo, tollaset lääkärin hommat. Mun vieressä on sitten haripakki, koska se ei mahtunut hyllyyn. Ja sitä käytetään niin usein. Niin se löytyy sitten tästä pöydän vierestä. Tässä on loimia vikellysvarusteet. Ja niiden vieressä on ruokia ja tollasii kaksi palloa ja kaksi tollasta esteisiin tollasii koristeita. Täällä on näköjään jo jonkun leluhirki. Tässä on pesupaikka, joka on ton laitumen vieressä. Ja täällä on sitten suitsia ja satuloita. Täällä on sitten suitsia. Ja jokaisissa suitsissa lukee, mikä on kenenkin hepan, niin sitten erottaa. Ja täällä on satuloita, nekin on nimikoitu. Siinä ei todellakaan ole kaikkia. Koska no, pari meidän tallilaista on ratsastamassa, niin niillä on satulat käytössä tietenkin. Ja täällä on pihattotalli, siinä on uusi aitaus. Tänään se näyttää nyt täältä. Ja toivottavasti huomennakin. Estevaraston vieressä on sitten näitä, mitä nämä on. Ei puomeja, vaan noiden esteiden niitä alaosia niin sanotusti. Ne on sitä varten, että se este pysyy koossa. Ja täältä käytävältä pääsee estevarastoon. Täällä ei ole nyt hirveästi esteitä, koska tänne ei mahu niin paljon. Täällä on sitten koira-aitaus, mutta siellä ei ole nyt vielä koiria. Ne ovatkaan jossain lenkillä. Ja täällä ovat Stellan ja prinsessa noi. Onks nää nyt karsinat vai pilttuut? Tästä mä tykkään paljon. Tadaa, meille tuli kenttä. Just äsken, niin äsken ei voinut esitellä. Ja toi on ihan hyvä, niin sitten ei enää tarvitse ratsastaa missään tiellä. Ja meidän puuma on sitten tässä vieressä. Tää alku oli nyt vähän tällaista esittelyä, mutta nyt päästään sille sisustaan. Ella ja Mikael ovatkin jo tuolla. He auttavat paljon. No niin, ja tuoltahan tulee ekat hevoset. Tai siis niin sanotusti ekat. Pitää mennä vastaan. No niin, ja siellä on nyt pari heppaa. Pitää mennä pistämään ne satulat. Ja viimeinen. No niin, siinä on nyt meidän niin sanottu hieno satularivi. Mai Kerttu, mä vien prinsessan ja mä tuun sitten auttaan. Selvä se. Sitten operaatio aurinkovarjot. No niin, sitten vielä pitää pistää toinen aurinkovarjo. Se toinen tuli tähän keskelle kaikkea. Tässä on vähän kamaa siihen meidän uuteen talliin ja mä oon ihan innoissaan.
Meille päätettiin myös rakentaa 3 tarhaa, joten mä esittelen nyt nekin. Tähän äskettäin rakennettiin toi terassi, niin nyt tää näyttää ihan sairaan kivalta. Ja meille siis tuli noin tarhat, 3 kappaletta. Pihatotaali ja tarhat vaihtopaikkaa. Tää siis periaatteessa pelkkä pihatotaali, koska tarhoja ei vielä äsken ollut. Joten kenttä tuli siihen pihatotaalin paikalle ja pihatotaali vaihtoi tänne paikkaa. Mä näytän minne. Elikkä tänne tuli tarhat ja pihatotaali. Siis talli. Pihatotaali.